Puutarhakalusteiden hoito. Aseta suojapaperi ennen töihin ryhtymistä. Pihakalusteet ja terassit kannattaa suojata sateelta ja pahteelta öljyämällä ne säännöllisesti. Hio pinta kevyesti Abranet Eko hiontaverkolla. Voit myös pestä pinnan esimerkiksi tikkurilan tehopesulla tai homeen poistolla. Terveempää ja viihtyisempää työympäristöä arvostaville Mirka tarjoaa ainutlaatuisen pölyttömän verkkohiontakonseptin. Abranet on kestävä hiomaverkko, jossa on tuhansia pieniä pölyn läpäiseviä reikiä. Liittämällä laitteen teollisuuspölynimuriin voit hioa täysin pölyttömästi. Abranet ekohiontaverkolla päästään loistavaan lopputulokseen. Hio kaikki puun pinnat huolellisesti. Varsinkin vanhoissa kalusteissa hiontajälki näkyy ja erottuu hyvin. Harjaa pintapöly pois ennen öljyn levittämistä. Levitä öljy siveltimellä ja anna sen imeytyä. Sileimän lopputuloksen saat hiertämällä vielä märän pinnan Mirlon Totalilla. Toista öljykäsittely tarvittaessa pinnan kuivuttua. Kaiken öljyn tulee imeytyä puuhun, muuten pinta voi jäädä tahmeaksi. Pyyhi ylimääräinen öljy pois mikrokuituliinalla. Hiomisen ja öljykäsittelyn jälkeen kalusteet ovat jälleen kuin uusia.